Just näin. Moi. Tiedätkö miten homolta sä näytät? En tiedä, en homo. Kimmo, kerrohan vähän näistä sun iskurepliikeistä. Mistä? Mistä? Noin kun sä teet baarissakin, että jahtaat ympäri niin baaria ja sitten kun saat sen kiinni, niin sitten saat... Onko tämä baarikin? No niin, mutta se oli vertauskuva. Sitten kysyt siltä, että saanko heittää sut hiekkakentälle. Mä saan kiksejä siitä. Helppo homo. Ota minut samaa hissiin, Kimmo. Ei jumalauta. Kuvaatko minus mäkään? Hyi helvetti. Mä sanon, että käännä. Mä oon huono iskemään naisia. Niin, ootkin ihan vitun perseestä. Mene takaisin. Ne tulee kohta ja hyökkää kimppoja. Näytä uudestaan. Ai mikä? Mitenkä isketään naisia? Miten Kimmo iski nämä henkilöt? Sieltä tuli ensimmäinen, ei selvästikään halua näyttää naamaansa. Kuinkas diiva tämä toinen henkilö on, joka sieltä saapuu? Samanlainen diiva. Joo, mä lähden. Kimmo, tämmösiä naisia. Kimmo, mitä te uravas meinaat tehdä? Kerro meille. Meinaatko sä nyt tarjota niille juomat vai haluatko sä... Sinä vittu se käännikös kanssa! Haluatko sä heittää ne uudestaan niin hiekkakentälle? Joo, ei jumalauta. Miten oli? Sä jahtaat naisia kuin kana. Sulla on omituisia apinapimuja. Kiipeilee pitkin kattoja. Seinille kiipeäminen edesvastuun uhalla kielletty. Oho, ne on pahiksi ja yhtä koviksi. No niin, Kimmo haluaa näyttää miten sporttinen henkilö se on. Just joo. Joo, tukisti kamera. Joo, mä lähden. Minne tunkit kamera? Kimmo, tässä on vielä noin 4 tuntia kuvausaikaa jäljellä. Meneepä kauemmas. Jumalauta. Joo. Nonni. Leidit landella. Jumalauta, nyt se kamera. Vittu siitä pohtumme. Täällä on meidän apaa. Napaa. Meidän pitäis kävellä jo poispäin. Antakaa nyt vähän rakkautta Kimmolle. Kimmo voi elää ilman teitä. Kimmo on väärä suunta. Laita huppukohdassa. Väärä suunta. Annetaan pariskunnan olla rauhassa. Naisetkin lähtee sua karkuun. Noinko pahallisia haiset? Ei jumalauta. Ja sitten alkaa lepsoilu. Ei alakaan. Kimmo ei saanut piparia. Kyynel. Sinäkö saat saa? Siellä on Kimmon leidit ja sieltä tulee Kimmo. Kimmo on suuttunut nyt. Mites Minnan kanssa tängisti niinku yllätit? Niin, koska hän on naisten mies, sä oot miesten mies. Tiedätkö miksi? Koska nää naiset pelkäävät sinua. Mä oon kuulemma homo, kun te pelkätte minua. No niin, sieltä tuli myöntävä vastaus. Aivan. Näin se vaan käy. Kauanko te ette tuntenut Kimmon? Kauanko? Ihan rohkeasti vaan. Koittakaa nyt Herran Jumalan vastata 2 sanaa, ei oo kovin vaikeeta. Minä en tosta teidän naurusta osaa päätellä. No okei, tehdäänkö näin, että aina 1 sekunti naurua vastaan niin monta päivää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okei, 17 päivää. Kimmo, 17 päivän aikana sinut on leimattu jo homoksi. Ei kovin hyvin mene. Oho, nyt tuli kovis Kimmo. Minnekin sä lähet takas kuplahalliin? Meetkö lähettää sieltä paljonkin homoja?
Varo Kimmo, auto tulee. Vai oot se kuin itsemurhapommittaja? Joo. Lopetanko minä kuvauksen? Lopetanko? Ai, no sitten mulla on vielä paljon sanottavaa. Ai, no sitten mulla on vielä paljon asiaa. Mä sitten seuraavaksi kertoisin tarinan. Tollaisella naamalla ei ainakaan mennyt iskevää yhteen. Kimmo, näytä meille korva. Jesi vaan. Sinne menee Kimmo yksinään. Nyt ei herunut piparia tällä kertaa, mutta kahvia on saatavilla vielä. Joo. Jatketaan illemmalla. Kiitos, hei. Käy